Me ollaan Helsingin Meilahdessa uudessa lastensairaalassa ja mun vieressä on tässä Kim Vetteranta ja kiitos, että päästin tulemaan tänne. Ja kerrotko, mitä teet työksesi? Mä olen lastenlääkäri, lasten veri- ja syöpätautilääkäri ja nyt viimeiset 2 vuotta Helsingin yliopiston soluterapian ja verensiirtolääketieteen professori, joka on todella mielenkiintoinen asema, koska siinä saan tarkastella aivan uuden näkökulman hoitoja. Ei yksin lasten, vaan myöskin aikuis syövän hoitoon. Näköalapaikka. Mitä on syövän hoito käytännössä nyky-Suomessa ja täällä uudessa lastensairaalassa? Lasten syövän hoito on keskitetty 5 yliopistosairaalaan. Pääosin sen vuoksi, että lasten syöpä on hyvin erilainen tauti kuin aikuisten syöpä. Keskittäminen on mielekästä, jotta asiantuntemus saadaan pysymään yksissä käsissä. Hoitoa on kehitetty tutkimusnäkökulmasta, niin perustutkimuksen työkaluin kuin kliinisenkin tutkimuksen työkaluin. Tutkimukseen on ollut mahdollisuuksia. Sitä on rahoitettu niin julkisella rahoituksella kuin sitten kansalaisten keräämällä rahoituksella myöskin. Tämä on ollut aivan olennaista tämän hoidon ja sen tulosten kehittämisen kanssa. Esimerkiksi viime vuonna Euroopan unionin rahoittamassa Concord 3-selvityksessä raportoitiin, että lapsuus- ja leukemian hoidon tulokset Suomessa ovat parhaat maailmassa. Miten tässä työssä voi onnistua? Mistä sinä unelmoit työssäsi? Järjestelmän kannalta onnistumista mitataan potilaiden pysyvänä paranemisena, vähäisinä pitkäaikaissivuvaikutuksena hoitoon liittyen. Henkilökohtainen onnistuminen tulee paitsi näistä, niin tietysti yksittäisistä potilaista. Se tulee postikorttina, se tulee kirjeenä, jossa mukana on ylioppilaskuva vuosia sitten hoidetusta potilaasta vuosien takaa. Se onnistumisen tunne sieltä, että olipa hienoa, kun saatiin tässä hoidossa silloin 20 vuotta sittenkin jo näin hyvä tulos. Tai sitten täällä arjessa nyt, kun vaikeiden vaiheiden jälkeen potilas sitten lähtee hyväkuntoisena kotiin ja hoito voidaan päättää ja todetaan, että nähdään sitten seurannassa. Miten näet tulevaisuuden alalla lasten syövänhoidon tutkimuksen ja hoitojen kehittymisen? Se, mikä meillä lasten syöpää hoitavilla lääkäreillä on tietysti se suuri visio, on se, että me päästäisiin näistä elimistön kannalta myrkyllisistä ja pitkäaikaissivuvaikutuksia aiheuttavista solusalpaajista, solumyrkyistä kokonaan eroon. Ja mä ihan oikeasti uskon, että jo kenties ensi vuosikymmenen aikana, viimeistään seuraavalla vuosikymmenellä, se on ihan mahdollista ja se tulee olemaan iso muutos. Lämmin kiitos, että saatiin tulla tänne ja tervetuloa joskus treenaa meidän kanssa maantiepyöräilyä, jos vähänkään kiinnostaa.